Terve! Tällä videolla tsekataan Trek Domane Plus LT:n moottorin ja akkupaketin firmwaren päivitys. Ja myös vähän katsotaan, miltä toi kaukosäätimen päivitys näyttää. Päivitysprojektihan alkaa sillä, että irrotetaan tää moottori akkupaketti siitä pyörästä. Tuossa näkyy toi korkki, minkä alla on USB-liitäntä, josta se päivitys tehdään. Täällä yläpäässä on sitten toi virtanappi, josta tää koko systeemi lähtee päälle, sekä toi kontakti, millä tää ottaa yhteyden pyörään. Akku saadaan irti tästä kokonaisuudesta liuuttamalla tuolta nappia painamalla ja saadaan vaihdettua vaikka kesken ajoreissun tai jostain muusta syystä. Tässä kokonaisuudessahan on siis toi moottori sekä akku molemmat mukana ja tää voidaan korvata semmoisella tyhjällä kotelolla, jos pyörää haluaa ajaa ilman akkua ja moottorin avustusta. Silloin siinä ei toimi myöskään muutkaan, mitä se lähettää, eli vaikka poverimittarit ynnä muut. Mutta tämä kokonaisuus painaa muutaman kilon ja tuosta se päivitetään sitten tuosta tuon korkin alta kohta nähtävällä tavalla. Täällä päässä on sitten tämmöinen pyörä, mikä välittää sen voiman tuosta moottorilta sinne keskiölle ja nämä naksahtaa yhteen sitten, kun tämä pistetään takaisin paikalleen ja toi löytää sen vastinparinsa itsestään ja automaattisesti sieltä pyörästä sitten. Ja sitten ollaankin saavuttu tänne verstaan puolelle ja Torx-ruuvit vaan tuosta korkista auki. Ja sitä kautta se USB-liitäntä siellä paljastuu, ja sehän on tosiaan tuommoinen vanhanmallinen, olisiko toi micro USB, kun tuo oli nimeltään, niin tuollainen liitäntä. Ja tässä on tämmöinen pieni kumitiiviste, mikä sitten suojaa vedeltä tota liitäntää. Ja tuosta vaan piuha kiinni ja toinen pää tietokoneeseen. Fasuan sovellushan löytyy Macille ja PClle ja Linuxille ja näyttää about tältä. Tässä näkyy tuoteinformaatioa ja pystyy tekemään diagnostiikkaa ynnä muuta live-dataa katselemaan, mutta tällä kertaa katsotaan tätä Firmixen päivitystä, joka näyttää tältä. Tuosta näkee vähän mitä sinne firmwaren mukana tulee ja sitten kun painaa Update Now, niin se kysyy, että ladataanko koneelta vai internetistä ja tällä kerralla sitten ladataan tuolta internetistä. Ja se on aika nopea tapahtuma, se on hyvin pieni tiedosto, mikä sieltä tulee. Ja kun se on saatu ladattua, niin lähtee varsinainen asennus käyntiin, joka myöskin itsessään ei kestä kovin kauaa. Ja päivityksen jälkeen voidaan katsoa sitten täältä Product Information-sivulta, että firmware on päivittynyt. Tällä kertaa versio oli 2.12. Sitten kun päivitys on tehty, niin akku- ja moottoripaketti pitää tietysti laittaa takaisin tänne pyörän viistoputkeen ja tuolta nyt sitten sovitellaan se kohdalleen ja ehkä kannattaa vähän tuota sormella tuota linkkua tuolta yläpäästä auttaa ja sitten puristaa tuosta akusta, niin se linkku säilyy ehjänä ja akkupaketti naksahtaa paikalleen kätevästi. Tuon akku- ja moottorifirmiksen lisäksi tässä on myös tämä kaukosäädin, jossa on oma firmwarensa ja tätä voidaan sitten päivittää Bluetoothilla puhelimen kautta. Tällä kertaa nyt näytti siltä, että tämä firmware oli jo ajan tasalla, jolloin päivitystä ei tarvittu.